Oma scope-mies, että laitan niinku jokainen YouTubeen nyt tätä. Thomas, what the fuck are you doing? No, no. Kuka lähtee munkaan tonne vasemmalle? Mä jaksan. Ai kuka haluu. No joo, lähetään Aila. Sinne. No, vasemmalle sitten! Vihreä! Joo, oli siitä tuolla näkyy mäenpäällä äijä. Tää alpperkait. Mä lähden tästä läpi. Pois. Suoja. Kiitos. Okei. Noa! Noa! Ah, okei. Hätä. Hyvä, tornissa tippu! Liiku. Yksi pois! Vasemmalle juokse, vasemmalle juokse. Mene vasemmalle juos joku. No, se on joulupukki.
Noin. Omi. Sä oot leikki. Ampuu tänne päin. Joo, tossa yks puu näkyy pää vähän sen takaa. Onks siinä toinen vielä? Kaks pois! Yks pois! Kävit hakee uuden aseen. No hyvä. Nyt pääsit takas. Niin ootteks te tippunut? Joo, me just tiputtiin. Tuli uusi tehtävä. Ei olla kuultu. Uusi tehtävä. Joulukoristeet löytyy. Ne koittaa saada ne joulukoristeet, että ne saa pahan tuotua niiden puolelle, että sit tulee hyvä tonttu. Ja me koitetaan estää sen, niin me pitää löytää niitä joulukoristeet. Esimerkiksi just se Lidlikassi, se on täynnä joulukoristeet. Mikä oli siellä alussa. Onks se? Ne on niin paljon puskettu tonne, että me voidaan ottaa kyllä. Joo, okei. Okay. Tonttu. Vittu, se on pukki, nyt juosta. Hyvä, mä puhutin.